voidaanko tulla tähän? Mikä saa teidät menemään naimisiin? Rakkaus. Rakkaus. En mä tiedä, me nyt vaan ruvettiin olemaan. Ulkopoliisin silmin Mari voisi näyttää ihan viehättävältäkin, jos ei niinku tuntisi. Jumalauta, millä helvetin ajalla mä teen yhtään mitään, kun koko ajan pitää olla kuuntelemassa! Siis ollaan mulla ollut työmatkoja totta kai. Mä uskon, että jotain suhdetta on niilläkin matkoilla voitu hoitaa. Minä jaksan kyllä. Mä jaksan siis aivan mitä vaan. Tämmönen on tähän tullut, vaikka en mä tämmöstä tilaa. Mihin te rakastuitte toisissanne?